Lakka-talouskellari on helppo ja nopea tapa toteuttaa aito, tasalämpöinen maakellari. Kellarielementit nostetaan kuorma-auton nosturilla tilaajan valmiiksi tekemään kaivantoon. Varmistathan ennen toimitusta, että purkuauto pääsee asennuspaikan viereen ja että auton tukijaloille on riittävästi tilaa. Kaivantoa tehdessä on huolehdittava alustan salajytyksestä ja maan tiivistämisestä tärylevyllä. Tarkastava tupassilla maan pinnan suoruus koko asennuspaikalla. Kunnollinen kellari tarvitsee lämpöeristetyt ovet, jotka voidaan sisällyttää samaan toimitukseen elementtien kanssa. Lakkakellari on mitoitettu siten, että siihen mahtuu hyllyt kaikille sivuille. Kellarin ilmanvaihdon järjestämistä varten elementissä on valmiina reikä ilmanvaihtoputkelle. Varsinainen kellarielementti asennetaan maapohjalle ladottujen betonilaattojen päälle, kun taas lattiallinen tuulikaappielementti asennetaan suoraan tiivistetyn sorapatjan päälle. Alustan on oltava täsmälleen suora, jotta elementit asettuvat tiiviisti toisiaan vasten. Paikalle nostetut elementit sidotaan ruostumattomalla langalla nostolenkeistä kiinni toisiinsa, jotta mahdollinen maanpaine ei pääse kallistamaan tuulikaappielementtiä. Ovet asennetaan paikalleen uretaanivaahtoa käyttäen. Elementtien välinen sauma tiivistetään liimatiivistemassalla tai uretaanivaahdolla. Seuraavaksi asennetaan ilmanvaihtoputki ja ulkopuoliset lämpöeristeet, jonka jälkeen voidaan tehdä ulkopuoliset maantäyttötyöt. Lakkatuotteista löydät runsaasti vaihtoehtoja kellarin maisemoimiseksi muuhun ympäristöön sopivaksi. Kysy lisää asennuksesta ja erilaisista kellarivaihtoehdoista myyjiltämme.